No niin, morjesta vaan, Rallu täällä uuden luukunavausvideon parissa. Seitsemäs luukku tänäpän. Eilen vietettiin itsenäisyyspäivää ja tänään nyt sitten seitsemäs luukku. Eli toisin sanoen ensimmäinen viikko joulukuuta alkaa myös tulemaan täyteen, joten eiköhän vaan mennä pitemmittä puhetta katsomaan, että mitä täältä luukusta oikein paljastuu. Eli tästä näin lähtee auki. Nyt oli kyllä melkoinen. Sieltä tuli luukusta tämmönen. Lontoon karttaopas tuli 7 luukusta. Aika jännä. En olisi tämmöstä osannut odottaa. Nyt oli kyllä aika hyvää tuuria. En tiedä, oliko yhtä hyvä kuin Messi, mutta kyllä mulle tämmönen kelpaa. Pääsee vähän tutkistelemaan, mitä kaikkea Lontoosta löytyy. No, ei siinä. Huomiseen.